Hyvää päivää! Ei, kyllä minä kävin. Ja kyllä minä kävin, kun sinä pienenä. No on siellä varmaan käynyt. No, mutta tiedätkö mitä? Siellä joutui kansainvälisen levityksen. Miltä se kuulostaa oikein hyvällä? Meri meni greetings from Kuopio Marketplace. YouTube-video. Kiitos. This is the most beautiful marketplace in Christmas time in the whole Kuopio. Take a look around and here is Mama Santa. Merry Christmas, Merry Christmas to everybody. Good Yule, Frohe Weihnachten. And in Japanese we say Merry Kurisumasu. And in Ukrainian Ristom Kristovim. Wow! Hyvin meni! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero año e felicità! Oikein kiitoksia teille! Kiitos! Erittäin kiva! Hyvää joulua! Hyvää joulua! Kiitos samoin!